Noniin, tervetuloa Robin videoblogiin. Ja nyt ollaan tällä kertaa suurella turistialueella ja katsokaa nyt mitä tuli vastaan. Iltalehti ja Ilta-Sanomat, mutta printattu versio. Nyt tätä ei huomaa, mutta huomatkaa miten pieni. Mun Shaquille O'Neal käsi peittää koko lehden ja värit puuttuu. Tässä on niinku piratismi parhaimmillaan. Check. Kuten kaikki tietää, niin Robertin katu on Helsingissä yleisesti homobaari. Ja sen kunniaksi seuraava ruoka, mitä mä näytän teille, sopii hyvin mun kadun nimikkomunaksi, eli pinkit munat. Tolta näyttää sit kai sisältäpäin. Ja tolta näyttää myyjä. Smile! Sellaista meininkiä. Okei, nyt on erikoisin kaikista yhdistelmistä. Näyttää vähän niinku HK-makkara ja tommosen, mitäs tossa, simpukoit sekoitus. Vedettiin tossa aamiainen aikaisemmin yhden kerran makkaroita ja oli pakko sanoa, että en vittu kyllä tuu syömään uudestaan. Eli aivan hirveä paskaa. Mut nyt kulinaristi kuvaa alhaalta hikistä naamaa ja jatkaa reissua. Paras tapa nauttia ruokaa on olla tietämättä, että mitä sä laitat suuhun. Mulla ei ole mitään havaintoa, mitä mä oon nyt tilannut. Mut jotain dumplingeja näyttää pirun hyvältä. 20 batia. Kai tästä menee vatsa vähän täyteen. Nyt ollaan Krabilla yökeittiössä. Yksi länsimaalainen löytyi, ei kun 2. Ja sitten minä. Eli ruokamaksu täällä yhteensä juoman kanssa 45 batia, joka ei oo vittu mitään. Anteeksi mä kiroilin taas. Kiitos. No niin, tervetuloa. Nyt ollaan MBK skeilaamassa. Täällä maksaa about 3 peliä, menee joku 1,5 tuntia Vissen kanssa per naama noin 5 €. Hyvä meininki. Siinä on keilausta kerrakseen ja viereisessä pöydässä tietysti turismia eli seksiturismia. Mikäs sen parempaa? Lapsiperheet ja seksiturismi samassa paketissa. Tervetuloa Bangkokiin. Tässä on virallinen MK Corporate Dance. Only in Bangkok. MK. Noniin, nyt ollaan Krabilla. Mä tapasin just tässä. Say hi. Hello. Tapasin jonkun jenkin tossa kun oli safkaamassa ja pitää vähän näyttää, että Thaimaassa ei kirjoita mitään oikein. Ei edes poliisiasemaa, joka lukee Police Statoin B00 metriä. Ei tässä mitään muuta, hyvä meininki, nyt pari bisseä. Missä Lindström? Joo. Ja illan reportti liittyy reisitaskuhousuihin. Eli Krabin on vallannut reisitaskuhousut. Niitä löytyy joka lähtöön. Kaikki on aivan vitun rumia tunnetusti. Ja niitä pitää kaikenlaiset eri kansalaiset. Myös taimaalaiset. Ja totta kai sieltä lähestyy IT-nörtin näköiset tyypit, jolloin reisitaskuhousut. Tähän päättyy päivän reportti Thaimaasta. Reisitas. Eli nyt tapahtui perusjuttu. Kuski päätti mennä kuselle kesken kaiken. Totta kai. Miksei. Ja nyt pysähdyttiin tien varteen hoitamaan tarpeita. Ja kohta olisi tarkoitus nyt sit jatkaa matkaa. Perusmeininkiä Thaimaassa kieltämättä. No niin, ja nyt seurataan thaimaalaisten valmistautumista talviolympialaisiin. Tiukka vääntö menessä. Näytä vähän, kerro vähän mitä kuuluu. Hyvä meininki. Aika samanlainen ilme kuin
Virpi Kuitusella. No niin, hymyää. Kiitos. Kaikista omituisin video. Eli mä en mennyt pedikyyriin tän reissun aikaan, vaan mä en... Siinä mun jalat menee just altaaseen. On vähän pimeetä, mut niin... Täällä on tämmösiä kaloja, jotka syö mun ihon mun jaloista. Vitset kutittaa ja puhdistaa mun jalat. Tää on kyllä maailman omituisin tunne. Tää on... Aasialaiset tykkää. Takana näkyy vähän kaloja, jotka tutkii, että mitä ihmettä nämä ihmiset nyt tekee. Tommoset pikkuset otukat syö mun jalkoja. Ei mitään muut kuin terkkuu Aasiasta. Yleisesti ottaen sanotaan, että rotat ei oo söpöjä, mutta mun mielestä vesirotat on aika söpöjä. Ihan mahtavan näköisiä tyyppejä. Mä haluun vesirotan lemmikiksi. Täältä löytyy nyt... Tuolla on jotain hengaa. Mitäs nää on? Oriental Small Claved Otter. Nai nyt ei oo kauhean söpöä kyllä. Nemo. Siinä on vähän haita. Tuolla on joku superhai. Sinne kun tipahtais vois vähän sattua. When you take the water, you can take a lot more for the tuna. Aivan älytön. Ei oo mitään haita. Tää on nyt kyllä aikamoinen. Kato, siellä on. Terve! Tää on kyllä aikamoinen mesta. Näin lähellä en oo ikin päässyt haita. Hello! Smile! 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 You're on candid camera. Siinä on aika hurja otus. Näin lähellä ei tuu varmaan ikin päästyä. Elämän aika, nyt se avas suun. Hello. Toinen pikku. Hai. Tänne näin, hymy. Nemo. This step one still have the baby inside too. Yeah. What is that? No problem, but cannot push it out the water because if oxygen inside, the baby will die. If the baby got shark about 3 months old, a lot of shark is. Shark. Not in here, we can go. Noniin. Viimeksi syöty tuolla Torontossa aitoja takoja, eli täältä ne näyttää. Ei oo semmosia... Tässä keskellä on tämmönen myös pehmeä, mut erityylinen. Ja tosta löytyy vähän margarittaa. Kohta selvii miltä nää maistuu. Kun puhuin sit kaauksesta aikaisemmin, niin nyt jengi on päässyt duunista selvästi. Tämähän liikkuu melkein jonnekin. Hyvä meininki.